mikä on tuolla? Nyt on pakko lähteä kyllä tämä kahtamaan. Mitä minun silmäni taas näkevät? No niin. Siellähän on Pimpsalora tanssit, saatana. Mä nähdään tanssin. Kyllä se nyt niinku tuntuu, kun kuuetta päivää luistella, että niinku olisi pitänyt pitää vaan se lepopäivä tänne, mutta tämä on mulla monesti ollut se ongelma, että ei malta. On mulla joskus käynyt kuule roppa niin ylikirjoksilla aikana, että sitä tuli vedettyä 7 päivänä viikossa, että se huomaa esimerkiksi siitä, niin ei sua unta. Roppa käypä, se käypä kerta kaikkiaan niin kierroksilla, kun se ei kerkeä pallautua. Että se lepo on kanssa tärkeä, mutta joskus tää on niin innossa, että sitä ei malta, mutta ei se niin vaarallista. Kyllä niistä se levittää. Mutta vedetään nyt tämä veto. Tästä tullaan nyt se tuossa 14-15 kilometriä, mutta ei se auta kuin vettä, kun on lähetty kerta tänne. No. Kuvaa. No sinäkin menet sitten videolle. Se kuvaa koko ajan. Joo, saatko? No niin. Hehe. On ollut mahtava ilma tänne kyllä, että kesä tulee. Kyllä siellä on nyt ruvennut jo varkkuhammeisia perseitä näkemään. Minihama, että en ole vielä nähnyt. Mutta farkkusortseja. Pieniä farkkusortseja ja tämmösiä on nähnyt. Ai ai. Kesä tulee, kiima nousee. Paljasta pintaa. Pillu tuoksuu. Ai tätä kesää. Minä vähän otti eilen damaakkeen kyllä, kun hyppäs sieltä kiikusta. Vittu, mulla on kyljessä hirveen musta. Minä en tiedä, asuuko siihen saatana kiviin vaan mitään. Mä vähän tuli damaakkeen. Tai se hae. Semmosen vinkin annan kanssa, että samalla kun nuolloa pimperin, niin sitten voi niinku samaan tahti kuin nuolla, niin sormella näin, niin hiljoni niin hierro sitä häpyhulten väliin. Ai ai, ku kutittaa, ai ai ai. Pinkkises meni tuo Suomen lohko, että se ei sua hävitä. Nyt ei sua hävitä Yhdysvallolle. Jos se häviää Suomi huomenna Yhdysvalloille, niin se homma muuttuu niin, että sitten se ei ole enää omissa käsissä se jatkopaikka. Eli se on pakko voittaa. Se on pakko voittaa. Yhdysvallat pelistä tullaan kyllä videopätkiä sitten, että nyt alkaa olla panokset niin kovat, että siinä on tunteet pinnassa. Tässä GoProssa kestää muuten helvetin hyvin akku. Vaikka on kuullut mukaan jo, että tätä ei kestä, niin kyllä kestää. Hey girl, I have a idea. I come to you. Then I say some love poems to you. I read love poems. Then you pussy get wet. I smell. I take my hand to you. Little panties. Then I take my hand to your little panties and rupper your pussy and clitoris. It's nice. And then I be hard and I fuck you like an animal. Tänään meillä täällä Ö-studiossa on ottelu trolli vastaan pottukoira ja ensimmäinen erä alkaa. Mut